Tämä tässä on uusi Opel Grandland, ja se jakaa tekniikan Peugeot 3008, jota mä ajoin noin puoli vuotta sitten, ja 5008 kanssa, joka on itse asiassa tosi hyvä asia, koska tää ja ne Peugeot on iso harppaus eteenpäin käytännössä kaikista muista Opelin, Peugeotin ja muista Stellantiksen autoista, jotka on teknisesti jo jäänyt pahasti jälkeen. Eli mitä tullaan tämän auton sähkötekniikkaan, niin akkukoko on 73 kWh tai 82. Tässä on siis vaihdettu akkujen valmistajaa ja sen takia tällä hetkellä myydään ilmeisesti rinnakkain kahta aika lähekkäin olevaa akkukokoa. Jos sä haluat nelivenon, mitä ei myöskään tällä hetkellä vielä saa, niin sä vaadit silloin sen pienemmän akun tähän näin. Mutta isompaa 96 kWh akkua luvataan tälle autolle myöhemmin, mutta sitäkään ei vielä kaupasta saa. Pikalatausteho on 150 kW, joka on ihan jees. Akun lämmitys on luvattu. Eli ilmeisesti siihen löytyy tekniikka, mutta softa vielä uupuu. Ja mun on nyt pakko muistuttaa, että tää on hyvä asia, että se on tulossa, mutta älä ikinä osta auto tai mitään muuta tuotetta sen perusteella, mitä sitä luvataan, että se on tulevaisuudessa. Eli osta vaan, jos sä oot tyytyväinen siihen ostohetkellä. Tämä akun lämmitys siis luvattiin niihin Peugeotiinkin tulla viime vuoden puolella, no eipä tullut. Nyt sanotaan, että se tulisi vuoden 2025 aikana. Mä uskon sit, kun mä näen sen. Mutta kurkataan nyt tänne sisällä ja keskustellaan vähän siitä, minkälainen tämä auto on. Alustatuntemukseltaan tämä auto on vähän jäykempi, vähän saksalaisempi kuin Peugeot. Sanoisin, että aika samantyylinen kuin esimerkiksi Volkswagenilla. Toki sillä erolla, että tämä on etuveto. Mutta ei erityisen pehmeä, ei erityisen jäykkä, tosi järkevä. Ja mitä nyt sitten tulee tähän Peugeotin sisustaan, niin tää on aika hyvä. Sanoisin, että tässäkin se on ihan mielipidekysymys siitä, kumpi on parempi Peugeotin kanssa. Mittaristonäyttö on pieni ja yksinkertainen. Siellä näkyy käytännössä nopeus, akku ja musiikkitiedot. Toki sitten tämä infotainment-näyttö on oikeasti aika iso, todella leveä ja se on ihan okosti käytetty tässä auton omassa softassa. Siinä keskellä on penkinlämpärit ja ratinlämpärit ja sitten siitä pääsee valikkoon ja musiikkiin. Oikealla on toi musiikki näkyvissä, vasemmalla kartta. Ihan hyvin käytetty. Kumminkin tää on ihan sairaan leveä. Mä en ole varmaan ikinä nähnyt näin leveätä kuvasuhdetta näytössä. Tosi positiivinen, että tässä alapuolella on fyysiset ilmastointikontrollit ja musiikki. Mä itse tykkään sitä, että volume on fyysinen ja todella hyvän tuntunen nappi by the way. Tän käyttö on todella sujuva. Mitä tulee sitten esimerkiksi tohon niin kun pimputuksen poistamiseen, sekin on tehty hyvin. Fyysinen nappi, missä on auton kuva, ja siinä on mun lemppariasiat näkyvissä. Eli esimerkiksi toi ylinopeusvaroitus, jonka itse laitan joka kerta pois päältä, on yksi fyysinen nappi, ja sitten se on näytöllä off, ja se on siinä. CarPlay puolestaan skaalaa tosi hassusti tähän näytölle tämän erikoisen kuvasuhteen takia. Käytännössä tästä näytöstä jää joku 1/5 vaan täysin käyttämättä ja se on vähän hassun näköinen, mutta eipä se varsinaisesti mikään vika ole. Siitä täytyy antaa Opelille pisteitä, että sisustassa, vaikka tämä yksilö on ihan karvalakki, pianomuovin käyttö on käytännössä nolla. Tän ihan muutama palanen löytyy tosta edestä, mutta konsoli on täysin mattapintasta ja ovet sun muut on itse asiassa aika hyvän tuntuisia. Nyt kun päästin tänne konsoliin, niin tää on ehkä vähän turhan iso. Tää on ehkä vähän ahtaman tuntunen sen takia, mitä se voisi olla kumminkin, kun tässä ei kardaanitunnelia ole. Täällä on tuuletettu syvä tämmönen keskikotelo, joka on tosi kiva. Sitten on perinteinen vaihteenvaihtaja mukipidikkeet, jotka on säädettävät, se on mukava. Sitten on puhelimen lataus ja USB-portit edessä. Ratissa on ne nappulat, mitä voisi kuvitella, että löytyy auton ratista nykypäivänä, eli vakkarin säätö ja musiikin säätö. Ja ne oikeasti naksahtaa fyysisesti, ne on hyvän tuntuiset, ei ole pianomuovia, eli käytännössä niin hyvät kuin voi toivoa. Muuten ratin takaa löytyy ihan perinteiset viikset sekä sitten Regenin säätöläpät. Regenin säätötasoja on 3, yhden polkimen ajoa ei ole. Se kun päästään tuonne takapenkille, niin mulla oli tää auto tänään käytännön testissä. Mulla oli 4 ihmistä ja tavarat takaluukossa ja hyvin mahduttiin. Eli takapenkillä päätilaa on reilusti, koska kattolinja ei ole laskeva tosi kuin 3008, eli siinä tää on vähän tilavampi. Ja takaluukku on yllättävänkin pitkä.
kuten ehkä ulkopuolelta voisi nähdäkin, tää auto on oikeasti tilava. Jostain syystä tää softa välillä tekee tällaista, että se siis vaihtaa niin kuin päävalikon näkymää itsestään ja sen myötä myös mittariston näkymää, koska ne on jostain syystä linkattu. Eli kun sä vaihdat tästä niin kuin, kartta plus, musa plus kaikki tämmöiset näkymästä niin kuin päävalikkoon, niin myös sun musiikit lähtee sun mittaristosta. Ei mitään tietoa miksi, ja joskus se tosiaan tekee tämän vaan itsestään, että se menee tähän perusnäkymään ilmeisesti. Mutta lyhyesti sanottuna, mä tykkäsin Peugeot 3008 paljon. Tää auto on käytännössä teknisesti sama, mutta hiukan erityylinen. Ja näiden välillä ratkaiseva tekijä on mielipidekysymys. Joten mä pidän tätäkin autoa erittäin hyvänä ja tärkeänä hyppynä pois siitä vanhasta Stellantiksen tekniikasta oikeasti moderniin sähköautotekniikkaan. Ja mitään varsinaisia valituksia mulla tästä autosta ei ole.